Tervetuloa mun uuden Fortnite-videon pari. Niin kuin te otsikosta näette, niin tänään me katsotaan paljonko mä oon tienannut mun Fortnitein Creative Mapilla, mutta se selvii teille vasta videon lopussa. Myöskin te näette gameplaytä meidän Zone Wars-mapissa, missä on Chapter 5 aseet, ja tulkaa ihmeessä kokeile itekin tätä mappia. Parataan sun suoritus turnauksissa, esimerkiksi tänään on soolokäskuppi. Ota lämpö näissä zoneissa, niin se tuu todennäköisesti pärjää paljon paremmin turnauksessa. Ja mä tuun myös livettää tänään soolo Victory Cupin, joten tulkaa sinne liveen paikalle. Muista laittaa koodi vasu, itemme sopii parasta tukea meitsiä ilmaiseksi. Kaikki meitsin mapit löytyy tuolla deskistä. Tila mun kanava, jos et vielä tehnyt sitä, ja nauttikaa videosta. Onko sanotaan samaan aikaan, mikä skini? En mä muista tän mun skinin nimeä, tää on tää season 3 tää joku agentti. Mulla on Kliksin skini. Okei. Okay. Sen mä en. Joku mun seinäl... Joku mun vaatikos, stop! Kuka tää on? Nice, mä sain tuon fragi. Ykkösellä. Poppaaks äijä? Ja että poppaanko? Mä tiedän, mistä mä löydän sut. No! Poppasin. Medarinaamari. Ok, nyt. Nyt pitää keskittyä, Pasu. Noni. Nyt katsotaan tää Pasu tästä näin. Nää aseet lähti täältä. Hei, meikäläinen on neljäntenä. Ottakaa siitä. Tossa on medari. No ei toi vei se mun medari. Jos mä nyt vielä selviin tästä. Miten mä oon elos? Mitä? Mulla on pelkkä haulikko mun inventorissa. Seppiä haulikonkaan. Tässä kävi tähän. Nice. Noin. Jos Pasu vietä, niin oh my god. Sä luulet, että oli sen. Morjesta VK, tervetuloa live. Tapoit mut, ai että, ota siitä lukua. Eihän se voi viedä tätä. Se voi viedä. Toi kuoli falle. Eihän se voi viedä tätä. Muutenkin mulla kävi ihan unlucky. Oh! Se olis. Mitä? Ei mua käy. Onko toi selvii tuolla? Tää on soolo. Tää on soolo. Onks tää 1-1? On. Ei mä missasin, mä hävisin ton takia. Juu. Se meni vetää medari sinne. Siinä. Se oli siinä. Saako vielä? Ui. Ei vitsi! Tää on hyvä, hyviä aseita. Okei, okay, ihan decent. Tää on kyllä kiva, kun nää uudet aseet tuli kreatiiveen vihdoin. Joo, tää on ihan saakeli hyvä. Nää voitelee pelata saman aseen. Jäi. Oh my god. Oo, oh, mitä tossa? En mitä mä pääsin solmus. Pois? En mäkä. Ei, miten mä lensin tänne? Joo, nyt alueelle, Pasu. Sillan. Tää lavalla on ihan hirvee meininki. Oh. Mitä? Ei vitsi, taas Esko otti, mut mitä? Onks Esko tää kans? Oh. Esko 0662. Samperi soikoo. On paljon mulla raksa. Mä jäin. On publikilla Roopen. Pasnor nousee. Ai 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 toi sais. Asun Lapis, kyllä. Oot sä kauan asunut Lapis? Vähän päälle vuoden. Oh. Kesä varmaan muuttuu takas Tampereelle. Okei. Okay. GG, mä oon nyt neljäntenä jo. Ei mulla ihan huono are. Anto huonot kamat. No joo, niin, sama. Se oli siinä. Niitten piikki. Okei. Toi oli poppi. Kamapasu. Ai. Mistä ton äijän ari oli? Mikäläinen chillaava. Chillaava. Onko mä nyt hiilaan ennen kuin mä rupean mammutoimaan noita äijä?
Tuo Stormissa on ihan sikana luutte. Ei! Meikäläinen chillaa, meikäläinen chillaa. Chillailee vaan. Elä jaksa tulla läpi, ei! Nyt pakko hyppää jonkun niska, ei. Missä se basmaa? Siellä. Siis miksei nää ammu sua ollenkaan? Ampu. Ei, mä en näe yhtään. Suositaanko Pasua tässä vai mikä? Ei! Mua targetataan aina. Olsen tekenut nyt näin. Ei vitsi! Ei pysty Lapista lähteä. Sitten joku 200 ja 200 helaa. Futit pääsee pelaan. Tässä on 10 kierrosta. Nyt on kolmas kierros menossa ja sitten tota noin. Niin onko menossa 20, jos sä voitat? Oho! 20! 20 nostettu, jos Simbats voittaa yhden raunin. No niin, viedään Pasulta raa. Ei tässä ole muualta. Joku oli Faldamake mun edes. Mitä? Mä heitän sellaista settiä täällä nyt, että kukaan ei oo ennen täällä. Kuka? Mitä tos? Älä tule siitä. Miten mä selvisin tos chatti? Ruususta ja lenkkareista. Sori, mä en ollut huomannut aikaisemmin. Kiitos kukaan paljon. Miks se jäänyt tohon kouniin? No ei jääny vissi. Joo, no mun aika poistuu vissi taas haitista. Ai! Pasu on huudellut tää vaikka mitä, et ette oo kuullut mitään. Hyvä. Vitsi ku vähän nopeet sonne! Paljon mulla raksaa! Ei varmasti kerrota sille paljon raksaa. Ei varmana kerrota. Joo, no niin, ilmasia saa. Tää on just tää. Toinen saa vaan ilmasia täällä näin joka suuntaan. Kattokaa. Mene. Mäkin noi osuisi. Ihan koskava. Pasu saa aina kultaiset mitikas. Just näin, nonni. Ei vittu, toi olisi ollut niin hyvä peli multa, mitä? Voi vitsi, mä itse asiassa ihan sikana fräkei tos. Sä kyllä kräkkäsit. Hyi vitsi. Ui, sieltä fräki. Ottakaa siitä. Oppaaks äijä? Joo. Ai. Ui, kräkki. Toi ja toinen! Kattokaa! En mä jää tolle! Joku tuli vahingossa mun boksiin. Huhhuh! Se oli hyvä. Siinä annettiin. Morjesta Vilma, mitä kuuluu? Oho, kuoli vähän Faldamakea toi haitte. Juu. Anna mennä mato. Anna sille. Hei, top 6 meikäläinen pisteissä tässä raudilla. Kyllä voitelee. Tää voitte. Ei se löys sen tosta! Ei vitsi, ai, miten toi onnistu? Miten toi onnistu? Oh no. Nyt Pasu miten hengitä. Miten toi sai se? Häh? Nyt Pasu hengitä. Nyt ei saa jäädä. Nyt voitetaan Pasu. Miten toi sai sen? Ihan ärsyttävää. Hei, mä olisin saanut ilmaisen killi. Ai! Ei! En mä jaksa! Miten mä tipun koko ajan jonkun laatikkoon, kun joku impulsaa? Uus tulee heti näitten kierrosten jälkeen. Oho. Nyt on kierros 7 lähes. Ai Jesu, nyt on ase. On kaikki mitä mä tarviin. Ei vitsi, yhden päähän toi yks. Älä, kuka sieltä tulee? Ei vitsi. Custom koodi tulee seuraavaan taas. En mä jää taas, mä en jaksa, mulla oli niin. Oi, mä tippun jo viiden.
Pelaatura. Ei. Mun tappo. En mä. Se on yks HP. Ei siis tuu tänne. Mä saan ihan liian monta loveille ja sit mä en saa finattu niitä. Varmaan muuta. Missä äijä meni? Ei, mä kuolen. Eli tästä näet vähän statseja mun 1v1 mapista. Ja total lifetime plays on 93 000 ja AVG all time 42. Ja tässä on se nyt, mitä te ootatte. Eli payout, eli lähdetään kattoo, eli paljon mä oon tienannut täällä mapilla. No data. GG, 0 euroa tienattu. Ei voi mitään. Ei oo päivittänyt. No, katsotaan sit joskus uudestaan, kun tää päivittelee.